Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa meikäläisen tokaan YouTube-videoon. Ja jos olet ton aikaisemman kattonut, niin me pelaillaan tämmöistä peliä kuin Outer Worlds. Ja viime jaksossa niin me päästiin Janette Partanen syntyi ja laskeuduttiin maaplaneetan pinnalle ja saatiin avaruusalus hallintaan ja nyt on seuraavana tehtävänä lähteä hakemaan voimageneraattoria jostakin täältä seikkailemaan. Katsotaan mitä tää nyt tuleman pitää. Janette Partasen seikkailut osa 2. Say, this wouldn't happen to be your ship, would it? Because you sure walked in it like it was your ship. And if this ship is yours, well, ma'am, you owe Spacer's Choice a hefty fine. Afraid we gotta dock your pay. I'll waive your fee since you helped us with those marauders. If you're looking for work, talk to the constable down in Edgewater. She's got a bounty on marauders. Edgewater's not too far. Just follow the road east of here, over past the cemetery. Now, if you'll excuse me, I need to inspect the crime scene before I make my report. No niin, mies, kiitoksia. Työttömälle ei tullut laskua, kiitos. No niin. Jaha. Skill pointteja, no niin me saatiin uusi skill. Jaha. Mistä se ranged? Dialogia vaikka tosta. Vähän leadershipia pikkasen tekkiä. Nonni, sehän meni kivasti. Sitä ei verkkikiviä. Nonni. Kyllä se varmaan... Vähän lisää helttiä, niin se on jääpiti. Nonni. Vähän on lisää helttiä. Kestää ottaa iskuja. Siellä Edgewater. Sinne siis. Sieli. Näyttää vähän uhkaavalta tuo moottoriosasta. Jaha. Niinku on aina näytti siltä, että se niinku on luokkaamassa, mutta... Maraudurit voi sieni. Mara. Mitä? Jutsoos. Äijän jalat vaan räjähti. Kädet. Vähän heikossa hapessa. Joo. Eteenpäin. Jaha. On kyllä aika varsin nätin näköinen peli. Vaikka sillä ei tää mun kone ihan jaksa täysillä grafiikolla pyörittää, mutta on kyllä ihan... Tää on hauskan tämmönen pirtsakka. Näin hyvälle mielelle, kun on paljon värejä. Mikä sä oot? Poro. Whoa, hey. Where'd you come from? Don't go ambling out in those hills. That's marauder territory, friend. Your pod? What are you on about? You take a bruise to the cranium? Ain't safe out here. You'd best head into town. Avail yourself of Edgewater's high walls and low prices. My name is Janette Partasen. Pleased to make your acquaintanceship. I'd shake your hand, but I've been hauling corpses. You don't want none of that on you. Name's Silas. Junior in humor for the town of Edgewater. We're all part of the Spacer's Choice family. Definitely not the junior in humor, that's for sure. If you've got business inquiries, you should stop by Reed Thompson's office. He's up in the tower above the cannery. Head into town, follow the road. Look, you obviously ain't a worker. What's your racket? You a smuggler? Freelancer? Edgewater is a company town, board-owned and operated. That includes the cemetery. None of us own our grave sites, we rent them from the company.
Renting means money. Money means paperwork. Paperwork means signatures. Some of our families become a mite delinquent in paying their dues, you see? Joo, 4 workers still haven't paid up. Phyllis, Sitten ollaan Conrad, hetikin Ludwig, and Martin velankiskureita. Abernathy. He's Ei a kai tässä special sitten case. sen You may kummempaa. want to twist his arm a little. Jaha, He Abernathy just on is. vaikeampi tapaus. Look, I don't want to get into it. Just make sure he pays up. Mites nää kaput Conrad's got a löytyy? barbershop in town. Phyllis Conrad works at the on cannery most parturi, hours. Phyllis on jossain Abernathy- purkkitehtaassa ja I ain't seen him in a few days. Abernathy His seikkailevaa. domicile is near the cannery. You'll find him in town. All except Ludwig, that is. He's over by the landing pad. Jaha, Ludwig on lentomies. Tee mitään saalat, mä tuon sulle sun rahat takaisin. Usko pois. Niin. Edgar. Nyt käydään kuitenkin ekana hakemassa toi power-regulaattori tuolta. Edgewater. Kuumies. Vaikuttaa tota. Joo, näin kai. Sinne sitten vaan. Kuumiehen kabiiniin. Joo. Päivää. Täällä on aika tommoset kirkkaapuoleiset silmät. Nyt ei nuhkaile, älä hiilly. Town leader. Aika törkeä, toinen on jossain vessassa, niin käy nyysimässä röökit ja kokiksen pöydältä vaan. Siinä kyllä menisi päivä kerralla pihalle. Miss Holcomb, I need you to explain this lesson. The grease monkey, Argo? I'm Grease sorry. monkey Argo. Seems we've got a Jaha. guest. Tuo kyllä herralla on Well, komia I do hattu, wish you'd pakko spoken sanoa. up. I do apologize. I was given no forewarning of Tietysti ei your kyllä niinku arrival, yhtään or I mitään might have pipoa welcomed you at the verrattuna, gates mutta kyllä myself. niinku on, siis tommonen olisi niinku next in line. I'm Reed Onks Thompson, äijä Riidi? outpost Mulla olisi vähän administrator. I asiaa. cannot help but notice you are not in uniform. Vittu se sulle kuuluu, onko mulla univormua vai ei? Mitä meinasit tehdä asiaa? Yes, so it dawns on me. Äijä ei taida tietää Seems I kuka allowed mä my excitement to oon. run away with my wits. Been a few seasons since we've had a visitor pass through. No nyt tuli visitori. Tarvisi vähän... Only Pivot regulator we've got regulator, is yeah. hooked up to the town transformer. Mr. Thompson ain't liable to be keen on dismantling it. I beg your pardon. I am most emphatically not keen on any such thing. I can't let you have our power regulator. But I happen to know of another one. And I happen to know exactly how you may retrieve it without frying yourself in the process. Niinku... Et se meidän tätä saa, mutta mä kyllä tiedän, että mistä löytyy toinen, jos menisit sinne. Reilu äijä. There's a power regulator in the old botanical lab. It's Botanical mostly lab. abandoned, Niin, so vähän all that yrittäjä. power is being squandered. Go down to the geothermal plant. Reroute power from the botanical district over to us. Once their power is shut down, you can have their regulator and be along on your way. Elikkä me vaan aletaan kasvattamaan yrittäjä. The geothermal plant was built by our owners, Spacer's Choice. Lit up the whole Vale once upon a time. Se on tää meidän. Most of the Vale is now abandoned. All that power is going to waste. We could use the power. Cannery's been struggling. If we don't ramp up productivity, the company might cut us loose. No niin, I was not entirely sure how to tell you this. The botanical labs are not legally inhabited, but there are people who... Paikalliset hipit on ottanut yrttilabran haltuunsa. Ylläri en olisi koskaan arvannut. Kukaan ei osannut odottaa, että tämä tulee täältä. You were bound to run into them sooner or later. The people living in the botanical labs, they're deserters, former workers. I need them back at their posts. I need them to come home. My hope is that by cutting off their power, you will convince those deserters to come back to town. Before you go to the plant, I want you to stop by the botanical lab. Speak to their leader, Adelaide. Tell her the power's about to go, and that it's time her band of... Joo, no niin.
My dad told me all about the plant. Taught me all he knew. I mean, if that's all right with... I hesitate to part ways with Miss Holcomb. You will need an administrative passcode in order to enter the plant. Great! Kyllähän nyt voidaan I kaveriksi got tulla. my wrenches and diagnosticators and hairpins and engine tape, so I'm all set. Well, I am glad to hear that. Best of luck to you, and thank you again for your... No niin, let's mennä. Aha. Companions. Skillsinä. Joo. Onne. Nyt mulla on kamu. Mennään. Noniin, vauhtiin. Tässä nyt on koko päivän aika. We better clear out of Mr. Thompson's office before we talk. Ai se. Ei se nyt tänne asti kuule. Hey, ma'am, can we talk? No niin, no nyt pystyy. Sorry. Se oli 5 talk? metristä kiinni, kyllä. Sorry. You just want to get out of here. And you likely... It's just... Mr. Thompson has his own view. Oh, Ei kyllä ollut. he ain't a liar. It's just... He doesn't... To Mr. Thompson, a person's a gear. It doesn't... Mr. Thompson's aiming to take away their power. They'll have no... It's just... I think you should talk to the town's vicar about it. About if what Mr. Thompson proposes to do is upright. Leave it, and maybe he can... It's just an idea. Kyllä näet on jaksaa länkyttää. No niin, lähet. Mennään katsomaan. Mikä... Vicar Max. Siinähän se oli. Piti käydä höpöttelemässä, kun tää ahistaa nyt niin hirveesti. I've always felt weird in here. It's too clean. Tänään vaan palvoo jotain keilapalloa. Hey there, Mary. Don't see you around here too often. Kato jo. Oh, I just came to talk to the vicar is all. None Kristallikallo. of us are above confessionals. What have you got to confess? You ain't thinking of deserting, are you? Aika muista. No niin, Yes, Maxi, what kerro. is it? You're an outsider. Fantastic. And Ms. Holcomb as well. Just tagging along. I so rarely get new people to talk to. But what? You wanted to speak to me, Ms. Holcomb? Every time I've tried to engage you in... I can't imagine what... I can see why that... Ms. Holcomb has a soft heart. Kerro sitä Assuming vielä your saaks. goal is to save as many as possible, then you should bring everyone together. No niin. If it were as easy as a few soothing words... If you don't mind a bit of unsolicited advice... The marauders I met when I barely escaped. If you manage to... Kyllä nyt ne on länkyttämistä. Komea summa, kerro lisää. Käsikirja. No, etsitään Thank kirja. you. If... No niin. Collector's Domicile. Sinne siis. Papille vähän kirjaa. Vihdoin päästään eteenpäin. Edgewater. Välilyönnin valinta. Tultiin väärät puolet ulos, mutta eikä se vaan kierrättä. Joo, tässä ei varmaan kyllä... Mikä toi on? Mitä se sairassa ei? Ei varmaan ihan hirveästi tapahdu mitään, niin leikataan sinne, kun asioita tapahtuu. Niin, nyt ollaan saavuttu tänne etsimään papin kirjaa. Päälle heti välillä. Uisa! Aina pystyy tekemään tollaan. Piikka. Everyone all right? Joo. No niin. Mitäs näistä löytyy?
tänne talon. Collector's Domicile. Noniin. Book. Tadaa! Siinä olisi papille kirja ja sitten pitäisikö meidän sitten vielä käydä tuolla. Backpick. Käydä katsomassa se geothermal power plant. Tuolta. Noin. Sinne siis. Nyt lähtee pojat virtaan. Tässä voitaisiin taas tehdä tolleen noin, että juoksusimulaattori alkaa, niin palataan kohta. No niin, nyt ollaan saavuttu tänne Botanical Labille ja pitäisi käydä vähän keskustelemassa. Move along, stranger. We don't want any trouble. No en mäkään halua mitään. Yeah. Ei paljon kiinnostavia. No niin, Adelaide. Kerros, what's up? Gosh, it's so pretty. Mikä toi on? Gatoradea tynnyrillinen. En ole nähnyt Gatoradea 100 vuoteen. Se näyttää niin nätiltä. If you're hungry, there's meat turning on the spit outside. If you're bearing illness, find a place to lay your head down and I'll fetch you a poultice. Whatever your troubles with Edgewater, leave them at the... I have been called that Kuulostaa among vähän other tolleen niinku things. luettavammalta kuin Green se Thumb, Edgewaterin grandmother, äijä, mutta the strange old lady who keeps flowers. taas mitä tulemaan pitää. Excuse me, Miss McDevitt? Sorry, it's just... Why, thank you. Are you staying long? Reed lähetti. Reed Thompson? You here on behalf of that cold... Let's hear it. I can't say I blame you. Reed is positively soporific. Jotain se puhuu sähkön hävittämisestä ja takas tulemisesta, mutta en mä ihan täysin varma, että katsellaan tätä. I and my own are living just fine out here by ourselves. He would do such a thing. Question is, why would you agree to his plans? No, mä tarviisin power-regulaattori. Cannery's got a regulator. You want ship parts, you ought to rip them out of the cannery's guts and leave us be. If you're going down to the plant, you should divert power away from Edgewater and toward our end of the grid. Mielenkiintoinen good old switcheroo. You'd be liberating an entire town from a lifetime of service to that odious cannery. Seems the sort of thing a hero would do. I trust you will listen to your conscience. Niin. Mitäs meidän seuraavaksi pitää? Tehdään päätös siitä, että Ui, kana! Chicken! Sitä on kyllä mä tiedän. Sitä on kukko enemmänkin kuin kana, mutta... No, same. Joo. Pitäisi tehdä päätös siitä, että halutaanko me nyt ottaa näitä erittäin mukavia hippejä täällä, jotka kasvattelee juttuja ja tarjosi heti ruokaa, vaan globalistia tuolla, joka haluaa saada kaikki takaisin ja tehdä rahaa purkittamalla varmaan näitä purkkeihin ja jotain kaloja. Mä veikkaan, että se olisi semmonen päätös, mikä meidän pitää tehdä seuraavassa jaksossa. Ja kiitos kun katsoit videon ja tykkäsit ja laita aloitikko jos et tykännyt ja kieltä kommenttia, että miksi et tykännyt. Ja koetaan tehdä asioita paremmiksi, että olisi mukavampia katsoa nämä videot. Ja ei kai mulla sen kummempaa, niin mä olin Kirppu ja tässä oli taas Janette Partasen seikkailut osa 2. Ei sen kummempaa kuin mukava päivä jatkoa sinne ruudun toiselle puolelle. Moro!